Nonni, terve! Pitkästä aikaa tehdään videoa. Nyt kun on talvi, niin ei ole päässyt reissuun eikä remppailla ole kehana, niin nyt voitais sitten ruveta tekemään ruisleipeä. Tai siis tää on kuivattu silloin 2 vuotta ja 10 kuukautta sitten tämä meidän juuri. Pitäisi herättää tämä henki ja katsoa, saanko me tästä aikaa ennen ruisleipeä. Tosiaan ei ole kerinyt nyt leipomaan ruisleipeä, kun on ollut noita kaiken maailman remppahommia, niin nyt vois koittaa tosiaan saadaanko tämä vielä eloon. Eipä tiedä sille, että pannaan tänne purkkiin. Noin. Ja pannaan siihen nyt sitten, no puoli dessi on näkyy liian vähän, mutta pannaan sitten desi niin käenlämpöistä vettä. Noin. Sitten sitä on tietysti varmaan hyvä hämmentää. Ja tässäkin tietysti jos hyvä olla litran purkki, vaan ei mulla semmoista oo, niin eiköhän me tälläkin saada tää henki herreemään. Nyt annetaan tämän tässä vähän aikaa liota ja turvota ja katsotaan jonnin ajan päästä, että miltä se sitten näyttää. Nythän nämä on vielä rakkeena tiellä nämä meidän kuivanneet juuret. Ja teettäpä tuohon muhimaan ja katsotaan vähän ajan päästä sitten, että onko se alkanut pehmenemään nuo meidän kovat tuolla ja mitenkä sitten jatketaan. No niin, nytpä tää alkaa olla vartin verran ollut tässä. Voitais hämmennellä tämä. Vielä tää vähän on semmonen kuivahko. Se ei sinänsä haittaa, vaikka tää jäisikin vähän karkeaksi ja silleen, mutta sieltä se sitten pehmenee loppuu koheen. Nyt me voisin tähän laittaa pikkusen vehnäjauhoja, puolikarkeita. Juurtahan voisi tosiaan tehdä tuolla luomujauholla, vaan joskus oli itellä luomujauhoja, niin se oli toukkia, niin meni itellä maku siihen. Toivottavasti teillä ei ole. Tälläkin tää ihan hyvin pelova. Laitan tämmösen 4/4 desi jauhoja tuonne. Katsotaan, että se ei mene liian jäykäksi. Nyt tää alkaa olla semmoista niinku jäykkyeltä niinku tuon juuren pitäisi ollakin. Ja me jätän tän tähän pejottoman paikkaan huomiseen. Katsotaanko tää lähtenä kuplimaan. Ja edellisestä oppineena tää on 3/3 vaan tätä juurta tiellä, että ei tule taas ylite niin kuin meidän juurenteko-hommassa silloin aikanaan. Mutta ei se mitään, pannaan tää nyt sitten tänne jemmaan ja katsotaan mitä sitten tehdään huomenna. Nyt on tosiaan tiistai, että me kerkin varmasti tää saada peli kuntoon. No pitää ruveta sitten perjantaina raskin tekoon, niin saadaan sitten ruisleipeä. Eli tää varmasti kerkii ja kyllä herätä siihen mennessä uudestaan. Mutta mulla nyt on aikaa tässä vähäsen, niin pannaan tähän vaan tää kans hellästi tuossa pielle. Ei kiristetä ja jätetään se tänne. Aha, pannaan tuonne kaakanan viereen hyllylle, niin se ei karkko mihinkään. Ei mamma puota sitä lattiille, kun tuossa on ainut juuret. Ei mitään, palattaa huomenna astioille ja tutkittaa mitä sille kuuluu. Joo, tämä vaan nyt päivän tiellä olluna tää meidän
meidän juur. Ei tää nyt näytä hirveästi vielä kuplivan. Otettaisiin vettä lassiin ja tehdään kelluntatesti. Ei tämä kellu. Eli ei tämä ole riittävä hapanta. Meidän pitää siis tätä nyt sitten jatkoa. Ruvetaan tekemään samalla tavalla kuin alussa tehtiin siihen meidän juureen, kun ruvettiin tätä tekemään. Eli pannaan tähän nyt puoli dessia vettä ja puoli dessia jauhoja ja sitten vettä sen mukaan, että sitä ei tule liikaa. Jos tästä nyt jo tehdään tavallaan uusi juuri, se koko viikon ruljanssi, niin tullaan siihen nyt aina se vanha maku, vanha happamuus niistä vanhasta juuresta, koska se on siellä pohjana. Mutta ei tämä nyt ainakaan vielä kohota mitään leipeä, jotenka tehdäänpä niin kuin aikaisemmalla videolla. No niin, pannaan tänne tää vehnäjauho ja sitten pannaan tää vesi. Noin ja sitten sotketaan. Tää voi olla, että tää oli vähän jäykkääkin tuossa eilissä päivänä, mitä minä tein. Eihän nyt vähän liruun pois, se paremmin ruppeisi kuplimaan ja käymään. Ja ei ollut ihan niin kuumassa paikkoa, mitä meillä aikaisemmin oli. Silloin siellä kerrostalon vessassa. Nyt tää on paljon juoksevampaa ja pari vuotta sitten kun tehtiin, niin siitä viisastuneena niin kipattais vähän tästä poikkeen, niin ei tule yltä sitten, jos tää sattuu vaikka intoutumaan käymään. Oi, nyt siellä on tämän verran, niin jätetään se siihen ja katsotaan, että mikä tilanne on huomenna. Turha sitä ruveta leipeä liian väleen tekemään, kun jos se ei kellu tuossa se vein pinnalla se taikina, niin silloin tai tää juuri, niin silloin se ei ole kyllä valmista. Ei se mitään. Pannaanpa tää tuohon vielä huomiseen ja katsotaan huomenna tilannetta uudestaan. Saadaanko tänään viikonloppuna leippo ollenkaan vai ei. Sille. On sinne kaakanan viereen. Palaamme siis huomenna. No niin. Nyt se meidän juuri on täällä muhina toisen vuorokauden. Nyt täällä on jo nestettä pinnalla, eli tää rupeaa näyttämään siltä, että tää rupeaa jopa elämään. Sotketaan nesteet tänne sekkaan ja katsotaan nyt mitä käy, kun otetaan tippa tuohon veen päälle. Uppoaako se vai jääkö se pinnalle? Tää on kyllä velli löysempää tää tuotekin, mutta ei ihan vieläkään kestä niin pinnalla. Elikkä sillä me tehdään silleen, jotta jatketaan vielä tätä että ruokittaan puoli dessia vehnäjauhoa ja pannaan tuohon puoli dessia vehnäjauhoja ja sitten vettä sen verran, että siitä tulee sopivan löysää, mitkä liian jäykkiä. Jätetään se taas tuohon. Ja siitä tää nyt voidaan taas vajuttaa vähän. Noin. Vajutellaan pikkusen pois.
ettei ole liikkoa tällä purkissa. Ja jätään me sen taas päiväksi tuonne uhimaan. Jospa sitä vielä suotas sit niin tuo henki herreemään tuo meidän juuri. Tosiaan tässä jos mä noin viikko tekkisin tätä uutta juurta niin sanotusti, niin on siellä se vanha hapa maku, koska siellä oli pohjana se vanha juuri kuivatettu, mutta eipä se mitään. Katsotaan mitä tässä tullut vai saadaanko me työ elämä ollenkaan. Eipä siinä. Jätettähän se siihen yöseen puhtaaseen. No niin, se olisi perjantai. Tiistainahan laitettiin tää meidän juuri kuivatetusta tulemaan. Ja nyt siellä näkyy jo kuplia. Ehkä tämä tästä kuule herevää. Hämmennettäis vähän ja kokeillaan nyt mitä tapahtuu kun laitetaan vetteen. Vielä se uppoaa, mutta kyllä se nyt hetken jo pysyy tuossa pinnalla. Joo, miepästiin nyt silleen, että minä laitan tätä nyt sen sentin tonne pohjalle. Sitten paan sen puoli dessiä, eli tähän purkkiin pari senttiä jauhoja ja sitten vettä, niin se onhan vaihdettu tuo purkki. Ja huomenna jos se kelluu jo tuossa pinnalla paremmin, niin sitten me voidaan jatkoa tää kahtia, kun sitten me seuraavana päivänä tehdään tuosta se raski toisesta purkista ja toinen sitten jätetään juureksi. Joko kuivattaan tai sitten jätetään se tuonne elämään tuonne jääkuoppiin ja viikon puolentoista välein ruokittaa. Vielä puoli dessiä vehnäjauholoita sinne ja sitten vähän vettä. Vähän jäykkyyttä jäi. No niin, jopa vähän löysäksi, mutta ei se haittaa. No ja jätetään se tuossa muhimaan. Ei tää näkyy tästä kuivatusta tavarasta mitään pikaruokkoa on, vaan eipä se ruisleivän tekota ja olla yleensä muidenkaan. Tosiaan jos sen liian aikanaan laittaa tuo juuren siihen leipätaikinaan ja tekee siitä leivän, niin sit sinne käy silleen, että ne ei kohoo ne leivät. Parempi olla varma, että ne kohoaa, niin on edellytykset onnistuu. Eipä se mitään. Annetaan vielä muhia. No niin, sepä olisi sillä laavantaa päivä ja pitäis tutkailla tätä meidän juurta. Kyllähän tänne on nestettä vähän tullut ja kuplia hyvästi. Otettaisiin hämmennettää. Tiputtaen testinä tuohon vetteen. Kyllä se alkaa nuo pienet vähän kellumaan, hitaasti uppovaa. Ei ehkä ihan vielä. Mut ei nuo pienet mene ihan pohjalle heti. Tuossa kelluukin jo pari jääkin kellumaan tuohon pinnalle. Kyllä siellä vähän tuntuu jo kelluvaa, että antaapahan vielä huomiseen olla. Onpahan sitten aina niin valmista tämä. Pannaan sitä ruokkia ja
annan nyt vähän enemmän, niin saadaan tästä samasta juuresta jaettua sitten siihen leipään ja emojuurta jatkoa. Ei tarvi sitten huomenna ennen sitä tehdä. Nyt mä voisin koittaa vähän jouluttaa tätä ja pan tänne jääkuapin pielle kuappiin tämän, kun tuolta tullaan lämpöä tuosta jääkuapista, niin se, jos se vähän vällemmin sitten kävis. Ja sit pitää tuossa vuotella. Katsotaan saadaanko me koskaan tästä ehyttä leipää vai tullaanko ihan sanomista. No niin. Juuren herättely on tullut siihen pisteeksi, että nyt me ehkä otetaan rohkea steppi ja ruvetaan tekemään siitä raskiin. Et saadaanko nähdään, onko se varmasti herännyt. Otan siis tämän tieltä kuapista pois. Mutta ainakin näkyy, että on hyvin kuplina, kun on kuplia tiellä, eli vois kuvitella, että tää olisi nyt ainakin herännyt. Ja tosi hyvin on kuplia pinnallaan, eli eiköhän tää oo kuule herännyt. Meidän pitää nyt ottaa lusikka ja tehtiin vähän ekstra tähän, että saadaan tähän jatkettua sitä juurta tähän toiseen purkkiin, jotta ei panna kaikki tänne leivän sekkaan, muutenhan meillä on tuossa uusiksi tää juurenteko. Hyvin kyllä kuplii, voi hyvänä aika. Ihan varmasti on valmista. Sitten me pannaan tästä niin sentti tuonne pohjalle, vähän toista. Tuohon sitten laitetaan ruokittaan, se pannaan lisseisiin ja sitten meillä on tässä jääkuappi, niin ei tarvii ja joka päivä ollaan ruokkimassa, se on sen viikon puolentoista välein ruokki. Sitten panemme tänne tämän meidän juuren tänne asteeseen ja tehdään ihan normaalisti tämä meidän raski ja katsotaan sitten kun on tämä raski tekeytynyt, niin katsotaan tuloako sitä mitään. Eiköhän sitä tuu kyllä se kupli niin hyvästi tuo meidän juuri, jotta ihan varmasti onnistuu nyt jo. Parempi on, jotta ei liian aikana ruppi tekemään leipää, kun sit siinä käy sille, että se ei onnistukaan. Varmaan se olisi saattanut olla jo aikaisemmin niin, mutta parempi olla varmaan pieleen. Tosiaan tästä leivän teosta en sen enempää tee video. Kun meillähän on jo yksi video siitä, niin sen voi katsoa tästä jostain kulmasta. Mä vaan näytän vaan nyt, että tuliko tästä mitään, kun kerran aloitin tekemään. Pannaanpa sitten tuo kelemu tuohon pielle. Kelemu raskin pielle, niin jätetään se muhimaan siihen ja ihmetellään jossain vaiheessa, että milloinka se on valmista, niin voi tehdä ruisleivän. Sitten
sitten se meidän piti vielä ruokkia tämä meidän... No piti tuonne ruveta päärryttämään justi. Sittenhän se meidän piti tämä jääkuoppiin menevä juururuokki, eli se on tuossa se puoli dessiä jauholoita ja sitten vähän vettä ja hämmenteen lusikalla. Vähän tulee löysä, mutta ei sillä ole mitään väliä, pääasia, että siellä on juuri elossa. Pannaanpa tämä nyt sitten jääkuoppiin. Ja tosiaan ei ihan kiinni kannata. Nytpä kun on alakerrassa pahimmat rempat tehty tässä asukerroksessa, niin taida jättää tuon raskin tuonne kuoppiin eikä kuivatakaan sitä ollenkaan. Jossain vaiheessa kun se maku on vahventunut, niin sitten kuivataan, niin saa sitten se maun talteen siitä. Näyttää olevan aika lailla samanlainen show tässä herättelyssä kuin kuivatussa kuin uuden tekemisessä, mutta sehän se idea siinä on niin, että sopii vanhasta raskista, vanhasta juuresta sen maun sinne, eli happamuu. Mitä vanhempi se juuri on, niin se happamampi leipä on. Siellä on semmonen vanhan juuren maku sitten, ettei ole tuoreen juuren maku. Mutta ei se mitään. Annetaan tuon tuossa muhia ja katsotaan sitten lopputulosta. Onko siitä saatu leipeä vai ja tullooko siitä mitään? Onko se herännyt tää meidän juuri? Nonni. Katsellaan tätä meidän raskia nyt. Tää kuplii tosi hyvästi. Kyllä, eli tää on valmista ja sitten me tehdään tää loppuun, kuten sillä aikaisemmalla ruisleiväntekovideolla. Ainoana erona on se, että meidän makuun niin tuo ruokalusikollinen suolo on vähän. Pannaan siis 1,5. Puoli ja Anne elää kahvideota. No. 1,5, noin. Ääret pois. Ja sitten se puulasta, millä hämmennellään. On hyvän näköinen, katsotaan vaan mitä leivistä tulee. Tää on hyvä tässä rintamamiestalossa, kun tää on pikkusen korkea tämä normaali pöytä. Tässä on tässä ikkunan kohdalla, kun on 20 senttiä matalampi, niin tää on ihan hyvä hämmentää. Ja käytte kodinkonetta ja silleen. Noin. Ja se on ihan hyvä. Noin, sitten reunat puhistellaan tuosta. Ja siistittää tämä pinta, niin se ei
Se on niin röpelöinen ja kuiva. Kosteella lastalla ja kosteella käsilöillä se parhaiten onnistuu tämä. Sitten painelemaan sen riistin tähän, niin jäämään miten se kohoaa sen perusteella, että miten se risti häviää sitä. Muurautuuko se umpe ollenkaan. Noin. Pannaan keleemu pialle siihen hellästi, niin se ei kuiva ja tunnin parin päästä ihmetellään, onko se kohonnut yhtään tämä meidän taikina. Joo, sitten meidän pitäisi ottaa tämä meidän taikina tieltä ja on tuo vähän pienentynyt nuo urat kaventuna, mutta ne on niin syvät, niin ne ei ole täyttynyt. Ja sitten kun kokeillaan sormella, niin kyllä tää on ihan ilmavoo tieltä. Vähän siinä. Siinä olisi leipäset. Nyt pannaan vielä viltti päälle niille, niin katsotaan sitten onko ne kohonnut. Kyllä tää vähän vaikuttaa siltä, että ehkä näistä leivät tulloo. Saat nähdä. Joku kokeneempi leipur varmaan miettii, että minkä tautta se noin pitkään juurta herättelua. Sen myö ainakin oppinut, että liian äkkiä jos laittaa tekköön leivät, niin se ei välttämättä sitten toimi. Ei se liian pitkä aika niin haittaa. Herätellään sitten kunnolla, niin ehkä se toimii paremmin. Juu, nääpä leipäset alakkala halakkeilleet. Tämäkin tiellä, niin nää pitäisi nyt tökkiä huorukalla ja panna tuonne uuniin. Aikaisemmalla ohjevideolla on tarkemmat ohjeet lämpötiloista ja muista vaan. Tää nyt on vaan testi, että onko tämä minun juuri riittävän herännyt siltä kuivatuksen jäljestä, niin nähdään lopputulos. Muutenhan tällä ei olisi väliä, jos haluaisi nähdä vaan miten juuri herätetään, mutta tässä nähdään, että toimiko se minun herätys vaiko eikö. Noin, turvattas uuni. Ja kun pannaan kiertoilmalle, niin voidaan pistää molemmat kerralla. Peltilöyset.
noin ikkään palataan sitten kun leivät valmiit, että onko niissä tullut mitään vai ei. Ja on niin leipäiset, alkaisi olla ollut uunissa sen mikä pitää ja sitten mä teen vasta nää pois sieltä. Näyttää ainakin siltä, että on hyvin halakkelu, että ei enää ainakaan ole jäänyt kohoamata uunissa lisää. Kuulostaa ontolta. Näkyykö tästä mitään? No vittu, eihän sitä paljon näe. Hyvin on tuntunut kohoilevan kun on halkeillut ja kuulostaa hyvin ontolta kunhan jäähtyy, niin pitää sitten leikata ja katsoa onko tää kiinteitä mössöä sisältä. Tuski on kun näin hyvin kohoillut ja reppeillyt. Kyllä on tääkin halakkellu, että luulisi, että se olisi tuolta sisältä paistunut, mutta kohta kahottaan kunhan jäähtyy vähän. Rätit vielä. No niin, josko se olisi sen verran jäähtynä nämä leivät, jotta vois kokkeeksi ottaa ja leikata. Kahto, onko näissä tullut mitään. Näitä ainakaan kivikovaa oukku alkuun kun tein, niin tuli kivikovaa pinnasta ja sitten keskeltä oli ihan ruoka. Eli näyttäisi niinku oikealta ja pitäisi täältä sitten sanoa sisältä. Ai. On hyvä. On niinku leivän pitää ollakin. Täälläkin höyryvää vielä, että tää on lämmintä, mutta pystyy jo käsittelemään. Elikkä toisin sanoen saatiin heräteltyä se meidän juuri, mikä on kuivattu. Ja olisi se varmaan ollut vähän aikaisemmin niin jo valaamis se juuri, mutta me otin varman pielle, koska pettymys tulloo, jos ei niin onnistu. Ja nyt onnistuttiin. Elikkä jos kuivot sen juuren, niin muista riittävän kauan sitten niin herätellä sitä, että liian aikanaan tie, niin se ei sitten epäonnistu, niin ei tule pettymystä. Mutta ei mitään, semmonen video tällä kertoo. Painille peukku, jos tykkäsit, jopa kommentti, jos olisit tehnyt jotain toisella tappoa. Ja jos et ole jo tilana kanava, niin tillo ihmeessä kanava. En tiedä yhtään mitä minä keksin seuraavalle videolle. Että tää oli tämmönen välivideo talvelle, kun ei noita ulkopuuhia eikä sen semmosia oikein tuu tehtyä tässä talven aikaa. Ei mitään. Katellaan ja seuraava video.